terveisiä Kainuusta. Siellä oli pikkuinen pakkanen aamusella, kun lähdin töihin, mutta oikein semmoinen kiva syksyinen ilma sitten kuitenkin. Tämä, niin kuin Marina sanoi, niin oli vähän vaikea otsikko, niin minustakin oli vähän vaikea tämä otsikko. Se oli aika monelta kantilta piti niin kuin miettiä, että mitähän minä teille oikein sanoisin ja mitähän me oikein ollaan meillä tehty ja löytyykö näihin oikeasti niin kuin mitään niin kuin konkretiaa. Mutta me pidettiin semmoinen yhteistyötuumaus siellä alueella. Siellä oli meidän lasten sosiaalipalvelujen ihmisiä ja mielenterveysriippuvuuksien hoidon ihmisiä, aikuissosiaalityön ihmisiä ja niin edelleen. Ja me yhdessä katsottiin ja vähän mietittiin, että kuinkas me tähän otsikon kysymykseen nyt sitten vastattaisiin. Tämä on sinällään mielenkiintoinen, kun tässä puhutaan myös kunnasta ja maakunnasta, ettei me puhuta pelkästään niin kuin eri väestöryhmien palvelukokonaisuuksista. Ja sehän on meillä sellainen asia tuolla Kainuussa, johon me ollaan jo opeteltu tässä semmoisen 12 vuotta. Kainuun sote-pähkinäkuoressa, te varmaan tiedätte ja olette kuullut, 2005 vuodesta lähtien Kainuussa oli maakuntakokeilu, jossa me sote-palvelut kaikki peruspalveluista erikoissairaanhoitoon integroiduttiin samaan organisaatioon ja ollaan opeteltu sitä niin kutsuttua maakunnallista palvelutuotantoa ja järjestämistä siellä Kainuussa. Ja tällä hetkellä me ollaan kuntayhtymänä ja järjestämme ja tuotamme sote-palvelut edelle integroituneessa rakenteessa 7 kunnalle. 8 kunta Puolanka on meillä sellainen osajäsen. Me ollaan alueen suurin työnantaja, meillä on noin 3,500 työntekijää meidän palveluissa. Ja kyllä me ollaan edelleen sitä mieltä, että me ollaan edelläkävijä. Ehkä tänä päivänä se meidän edelläkävijys on vähän hiipunut, mutta että historian havinassa niin me oltiin varmaan niitä ensimmäisiä tässä peruspalveluiden ja erikoissairaanhoidon integraatiossa. Oleellista minusta tässä on muistaa koko ajan nyt, mikä tulee tässä sote-uudistuksessakin ja mistä tänä aamuna ollaan puhuttu. Varhaiskasvatus ja muu sivistystoimi, koulut jäävät kuntiin ja ovat kuntien toimintaa. No sitten meidän organisaatiosta, mä oon vähän semmoinen byrokraatti ja vanha virkamies, ja ehkä ajattelen tämmöisen organisaatiolähtöisestikin osittain asioita, niin haluan tuoda esille sen, että meillä mielenterveys- ja päihdepalvelut sijoittuvat terveyspalvelujen alle, ja lasten ja nuorten palvelut ovat perhepalveluiden alla, eli tulosalueista puhutaan noin organisaatiohallintoratkaisuna. Mutta sitten tämmöinen ehkä tämmöinen toiminnallinen kokonaisuus, mikä meillä Kainuussa on ollut jo useita vuosia, joka on hyvä muistaa, on se, että meillä on jokaisessa kunnassa soten perhepalveluiden perhekeskus tai perheasema, joka aikoinaan on rakennettu, tai jotka on rakennettu tämmöisen kehittämishankkeen avulla sitten meille tuonne Kainuuseen. Tässä on vähän tämmöinen hengästyttävä kuva. Itse ainakin, kun tätä rakensin, jotenkin tuntui, että tässähän niin kuin hengästyi, eikä saa niin paljon asiaa sisälle kuin haluaisi. Tämän taustalla on nyt ajatukset tietysti tästä mieliohjelmasta, mielisuunnitelman niin kuin ajatukset siitä asiakkaan asemasta ja ennaltaehkäisevästä työstä. Ja niihin niin kuin pohjautuen mä mietin, että miten me kuvataan, kun se otsikko oli niin kuin lasten ja nuorten ja perheiden kokonaisuudet ja aikuisten ja niin kuin lasten palvelut ja niin edelleen. Niin edelleen virkamiehenä ja byrokraattina niin mä kuitenkin lähdin niin kuin ikään kuin vähän väestöryhmittäin jaottelemaan tämän meidän toiminnan, mitä me siellä kaikkea ollaan tehty. Siellä on Kainuun soten perheiden palvelut, Kainuun soten aikuisten mielenterveys- ja sosiaalipalvelut ja sitten kuntien palvelut omana tämmöisenä vähän niin kuin laatikkona, että mitä niiden sisällä on tapahtunut tässä viimeisen 12 vuoden aikana. Osa näistä asioista on tullut oman toiminnan kehittämisenä, osa tämmöisen
kansallisten tai no, kansallisten rahoitusten tuomina hankkeina. Meillä on ollut meidän kuntayhtymässä 70-80 erilaista kehittämishanketta, kehittämisaskellusta tämän 12 vuoden aikana. Ja me ollaan se yksikkö, jossa mä toimin siellä suunnittelijana, kehittämis- ja suunnitteluyksikkö on koordinoinut ja hakenut nämä hankkeet. Mä nostan täältä semmoisia nostoja, että mitä me ollaan tehty yhteistyönä ja mitkä ehkä niin kun linkittyy kaikkein parhaiten tähän mielenterveys- ja päihdetyöhön, siihen asiakkaan asemaan, ennaltaehkäisevään työhön, palvelujen kehittämiseen ylipäätänsä. Ja lähden ehkä tuolta ylätasolta, tai ei se ole mikään ylätaso, vaan ylimmästä laatikosta Kainuun soten perheiden palveluita. Siellä nostan nyt ensimmäisenä tietysti tämän, kun nyt täällä otsikossakin luki tämä LAPE ja LAPE-asia, eli lasten ja perheiden kokonaisuudet, niin meidän perhekeskukset. Eli meillä on perhekeskukset, mutta ne ei ole vielä ideaalivalmiit. Eli ne on ollut meillä noin jo 10 vuotta. Mutta edelleen meidän pitää niitä kehittää, ja ne ovat meillä siinä LAPE-hankkeessa sitten kehittämisen kohteena. Mä siitä näytän sitten vähän tämän jälkeen seuraavan dian. Mutta niiden perhekeskusten kehittämisen yhteydessä me kehitimme erilaisia myös tukimalleja, toimintamalleja perheiden, lasten ja nuorten tukemiseksi. Siellä on monitoimijaista tiimiä, jotka käy yleisellä tasolla toimintaa, palveluja läpi ja miettii, että millä tavalla asioita viedään eteenpäin. Perhekeskuksissa on myös perhekeskustiimit, joissa on esimerkiksi myös varhaiskasvatuksen edustus mukana miettimässä, että miten tämän kunnan alueella tätä perheiden hyvinvointia edistetään. Meillä on tämmöinen kuin perhekoulu ja voimaperheet. Tämä on Turun yliopiston tämmöinen etäperheiden kuntoutus, mutta meidän oma perhekoulu on omanlaisensa perheiden vuorovaikutuksen tukemisen koulu, jossa vanhempia ja lapsia opetetaan hyvää vuorovaikutukseen keskenään. Meillä oli tukeva hanke, jossa me kehiteltiin tämmöinen tukeva työote, eli se, joka huolen näkee, niin huoleen tarttuu. Sen myötä meillä esimerkiksi tänä päivänä meidän täydennyskoulutuskalenterissa koko ajan menee tämmöinen kuin hupukoulutus. Se on varmaan teille tuttu, eli huolipuheeksi koulutus. Me yritetään pitää yllä sitä työotetta, että jokainen huolen nähdessään myös tarttuu siihen mahdollisimman varhaisessa vaiheessa. Perhekeskuksia tehtäessä myös kehitettiin vauvaperhetyötä. Ja siellä oleellisesti kuvattiin mielenterveys- ja päihdeongelmaisten äitien tämmöinen hoito- ja palvelupolku sieltä raskauden alkuvaiheesta sinne lapsen syntymään ja senkin jälkeen. Ja meillä on tämmöinen oma vauvaperhetyöntekijä sitten, tai itse asiassa että useampiakin on tuolla psykiatrisen sairaanhoidon puolella sitten ihan lasten synnytyssalissa, mutta lasten osastolla, kun lapsi syntyy, niin siellä äitien osastolla on tämmöinen työntekijä, joka tekee sitä vauvaperhetyön työtä. No, tukevan aikana meille kehiteltiin tämmöiset kuin koulumiekkarit. Meillä on, ei ihan kaikissa kunnissa, mutta isommilla koululla on tämmöiset mielenterveys- psykiatriset sairaanhoitajat kouluterveydenhoitajien kumppanina tekemässä mielenterveystyötä. Ja pienempiin kuntiin sitten annetaan vähän vähemmän tietysti, mutta osa-aikaisesti sitten sitä miekkareiden työpanosta. Koulupsykologit meillä on, ei kaikilla kouluilla, mutta että palveluja kaikkiin kuntiin meidän sote-alueelle antavat. No, sitten meillä oli tämmöinen yhteinen kastehanke pohjoisessa, jossa me tehtiin sitten tämmöinen polku. Työpari, se on jalkautuvaa työ. Siellä on psykiatrinen sairaanhoitaja ja sosionomi. He tarjoavat tukea kouluille, varhaiskasvatukseen, perheille silloin, kun lapsilla tai kun nuorella on päihdeongelmaa. Tämä on ihan nyt sitten pysyväksi toiminnaksi jäi sen kehittämishankkeen jälkeen.
se, mitä tässä ehkä sinusta keskeistä on, niin tämmöinen vuorovaikutusosaaminen on niin kuin nostettu täällä meillä niin kuin tämän puolelta niin kuin tärkeiksi asiaksi, että siihen pitää panostaa. No sitten Kainuun sote ja aikuisten mielenterveys- ja sosiaalipalvelut, niin ehkä sieltä nostan tuon perhekeskeisyys kaikessa toiminnassa tärkeänä asiassa, että se tulee sieltä mielenterveystyöstä kovasti, että heillä on niin kuin, se yksi sellainen keskeinen asia, jota he ovat tässä viime vuosien aikana kehittäneet. Ja heillä on sääntönä, että esimerkiksi osastohoidossa on asiakas, niin täytyy tehdä ainakin yksi kotikäynti, ainakin yksi hoitoneuvottelu siten, että ollaan siellä kotona ja siellä on omaiset myös mukana. Tämmöinen ehkä tämmöinen kiva, tai en tiedä, onko se kivaa, se on itsemurheen ehkäisyyn liittyvä tämmöinen oma kehittämisen askelus. Siellä mielenterveyspuolella on tämmöinen kuin mehtäkaveritoiminta. Yhdessä ammattikorkeakoulun kanssa meidän psykiatrian tai mielenterveyspalveluiden ihmiset ovat kouluttaneet tämmöisiä vertaisohjaajia meidän paikallisiin metsästäjäseuroihin, kun meillä on ollut varsinkin miesten itsemurhat aika korkealla tasolla, niin ajateltiin, että millä tavalla ne miehet tavoitetaan ja kainuulaiset miehet kalastaa ja metsästää, niin ajateltiin, että siellä on yksi sellainen hyvä kohderyhmä. Ja mä oon ymmärtänyt, että se on aikaa lailla tuottanut myös tuloksia. Että siellä on nimenomaan sitä huolen puheeksi ottoa ja sitä, että jos nähdään, että kaveri voi vähän huonosti, niin millä tavalla niin kuin voisi siihen semmoista ikään kuin mielenterveyden ensiapukoulutusta on annettu näille metsästysseuroille, miten siihen voi puuttua ja miten sitä asiaa ja kaveria voi tukea. Ehkä nostan täällä viitaten tai jotenkin verraten tämän aamun puheenvuoroihin, niin tuon lähetteettömyyden. Meidän mielenterveyspalveluihin pääsee ilman lähetteitä. Eli ei tarvitse olla mistään lähetettä. Ehkä tähän nuorten miesten ja miesten asiaa vielä lisää sitten tämä aikalisätoimintamalli. Se on ollut meille jo 10 vuotta. Niin se on meille ihan jatkuvaa jo semmoista, niin kuin, että johon me kaikki ollaan totuttu. Nuorten miesten kutsunnoissa me otetaan kiinni ne miehet, nuoret pojat, jotka tipahtaa. Ja se on varmaan, musta tuntuu, että se on jo valtakunnallinen toimintamalli aika lailla. Meillä on monialainen työvoiman palvelukeskus, se on ollut koko ajan. Meillä on työ sitä kautta, mutta myös kansanterveyshoitajat perusterveydenhuollossa, työttömien terveystarkastukset. Aikuissosiaalityö myös linkittyy siihen siten, että voivat antaa lähetteen omalle asiakkaalleen terveystarkastukseen. Ja sitä prosessia ollaan nyt yritetty kehittää paljon palveluja käyttävät, paljon tukea tarvitsevat hankkeessa, joka on viimeisimpiä kasterahoitteisia hankkeita tuolla Pohjois-Suomessa. No sitten tämä kunnat. Tämä on niin mielenkiintoinen, että me sote ollaan iso toimija ja meidän sisällä tapahtuu yhdessä asioita ja on palvelukokonaisuuksia, mutta sitten se kunnat, niin saadaanko me kunnat mukaan mitenkään meidän niin kuin toimintoihin? Varhaiskasvatus on siis osa sitä perhekeskustiimiä ja nämä perhekeskukset tekevät myös yhteistyötä koulujen kanssa niissä kunnissa. Etsivä nuorisotyö ja tämä kuntouttava työtoiminta ovat tehneet vuosia jo meillä yhteistyötä. Meillä on tällä hetkelläkin menossa näitä sosiaalisen kuntoutuksen hankkeita. Meillä oli kuntouttavan työtoiminnan kehittäminen. Meillä on esimerkiksi kuntouttavassa työtoiminnassa joka kunnassa ohjaajia, ihan omia ohjaajia sitä varten. Ja heillä on yksittäisasiakkaita, mutta myös ryhmiä. Kajaanissa on Nuppa, nuorten ohjaamo. Se on Kajaanin kaupungin toimintaa, mutta siellä on myös meidän soten palveluja sitten saatavilla. Ja se on sitten semmoista yhteistyössä tehtävää palvelua ja palveluohjausta kajaanilaisille nuorille. Koulu- ja oppilashuoltotyössä me ollaan tiiviisti mukana. Siellä on ne meidän miekkarit, kouluterveydenhoitajat, koululääkärit, koulupsykologit. Psykologit on meidän soten palveluissa, kuraattorit on kuntien palkkalistoilla. Meillä on vähän semmoinen hassu tilanne. Kuntien sitten tämä hyvinvointisuunnitelma ja kertomustyö. Jotenkin tuohon taas noihin aamun puheenvuoroihin haluan sen linkittää, että tämä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen tehtävä jää kunnalle. Ja minusta siinä on semmoinen niin kuin paikka, että miten se saadaan niin kuin toimimaan.
Meillä on, joka kunnassa on tämmöinen yhdyshenkilö, ja meillä sotessa on hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen, tai terveyden edistämisen erikoissuunnittelija, joka on sitten tämän yhdyshenkilöryhmän niin kuin yhdyshenkilö. Ja he kokoontuvat säännöllisesti. Ja tällä hetkellä siellä on näiden hyvinvointisuunnitelmien tekeminen nyt sitten työn alla. Ja kysyin sitten häneltä, että no miten nämä mielenterveys- ja päihdeasiat näkyvät näissä kuntien hyvinvointi- ja terveyssuunnitelmissa ja kertomuksissa. Niin näkyy sieltä niin kuin niiden indikaattoreiden kautta, joo, mutta yhdessäkään kunnassa ei ole nimenomaan päihde- ja mielenterveysasioita nostettu strategisiksi tavoitteeksi, että jotain lähdetään niin kuin kehittämään. Siinä vaiheessa, kun Kainuun maakunta tehtiin ja meillä oli tämä mieli, terveen mielin Pohjois-Suomessa, Matti. Matti meillä oli hankkeen johtajana, niin, ja meidän päihde- ja mielenterveysstrategia tehtiin Kainuuseenkin, niin ennaltaehkäisevää päihdetyö, niin kenelle se kuuluu? Ei se kuulu, kunnat sanoivat, että ei se kuulu meille, kun kaikkihan nämä niin kuin sote-asiat meni niin kuin kuntayhtymälle, ja se on kunnan tehtävä, ei kun kuntayhtymän tehtävä, soteen tehtävä on, mutta miten se niin kuin oikein meneekään? Ja voidaan niin kuin kysyä että oikeasti, että mikä on se kuntien hyvinvointisuunnitelmien niin kuin merkitys tässä työssä? Tietysti okei, sotelle jää se ohjaus ja tuki sille työlle, mutta se on aika niin kuin ohuelle puheelle minun mielestä jäänyt. Ja sitä voisi niin kuin miettiä, että mitä sille voisi niin kuin antaa tuota tehtävää. No sitten täällä sivulla on tämmöisiä isoja juttuja, jotka on ehkä tämmöisen vertaistuen asioita. Ja sieltä mä ehkä nostan tämmöisen Klubitalo Tönärin. Me hankkeella Nuorten ystävät ry toi Kainuuseen Kajaaniin Klubitalo Tönäri, eli mielenterveyskuntoutujen klubitalotoiminnan. Ja tällä hetkellä se on saanut STEAn vakituisen rahoituksen, avustuksen ja Kajaanin kaupunki ja Kainuun sote sitä sitten kolmestaan sitten rahoitamme sen klubitalon toiminnan. Ja se on todettu todella mielekkääksi ja hyväksi ja vaikuttavaksi palvelumuodoksi kajaanilaisille. Ja itse asiassa siellä käy Kainuusta muualtakin jäseniä. Niin se on ollut tosi, tosi hyvää toimintaa. Meillä on paljon ollut erilaisia kehittämisiä, hankkeita ja askelluksia, mutta ehkä tämmöisiä askelluksia nostan täältä esille. Loput näette Kainuun soten verkkosivuilta, jos haluatte niitä käydä joskus katsomassa. No sitten tämä LAPE-asia, tämä lasten ja perheiden palvelukokonaisuus. Minusta se meidän perhekeskustoiminta niin kuin kuvastaa sitä lasten perheiden palvelukokonaisuutta aika hyvin. Ja niin kuin mä sanoin, että se ei ole edelleenkään valmis. Me tässä LAPE-hankkeessa emme ottaneet muita kehittämisen alueita kuin tämän perhekeskuksen edelleen kehittämisen. Meillä on semmoinen mukava hanke, muutosta, kasvua ja vahvuutta perhekeskuksiin. Ja itse asiassa kun sitä hanketta rakennettiin, niin ei me kyllä muistettu ajatella mielenterveys- ja päihdeasioita, mutta tämähän on sinällään, LAPE-ohjelmahan on toimeenpanoa koko ajan ja siellä aika hyvin tai aika määrävästi on sanottu, mitä hankkeeseen pitää sisällyttää. Mutta että nyt kun mä jälkikäteen katson sitä, että mitä siellä on ja mitkä on ne periaatteet ja ajatukset sen meidän Mukava Kainuu-hankkeen meidän perhekeskustoiminnan alla, niin kyllähän ne on ihan yksi yhteen. Siellä on se asiakas. Se on sitä matalan kynnyksen palvelua, se meidän perhekeskus. Siellä meillä hankkeessa on määritelty jo, ja me ollaan itse haluttu, että meillä on kehittäjäasiakkaita mukana. Meillä itse asiassa tänä päivänä kaikissa meidän kehittämisaskelluksissa otetaan kehittäjäasiakasryhmiä mukaan. Eli kootaan ihmisiä, jotka haluaa tulla vaikuttamaan jonkun palvelun eteenpäin viemiseen, ja heidän kanssa työstetään sitten sitä asiaa. Niin nämä kehittäjäasiakkaat tulee sekä aikuisista että myös lapsista ja nuorista. Ja me halutaan se asiakkaan ääni. Mut meidän perhekeskushanke ehkä
se, mikä meillä vielä siellä ontuu, ehkä kaikkein eniten meidän perhekeskuksissa, on tämä järjestöjen kanssa tehtävä sopimuksellinen yhteistyö ja säännöllinen, ja siten, että se olisi myös pitkälle ajalle suunniteltua. Ja siinä se onkin, kuulkaa, työnpaikka, että miten se saadaan, koska myös järjestöt tarvitsevat resurssin, ja miten se, niin kuin se järjestöjen pitkäjänteinen työ pienissä, vähäväkisissä järjestöissä niin kuin saadaan sujumaan ja jotenkin varmennettua monelle vuodelle eteenpäin. Ja meillä tämä on niin kuin iso tehtävä meillä tässä hankkeessa, että me löydetään siihen semmoiset hyvät toimintamallit. Tunne ja se, mitä mielenterveys- ja päihdestrategiasta, jos ajatellaan tai tästä suunnitelmasta, niin siellä on nämä, meillä koulu ja varhaiskasvatus toi esille, että he haluaa tämmöistä tunne- ja vuorovaikutustaitojen harjoittelua ja osaamisen lisäämistä henkilöstölle, ja se meillä täällä on tässä mukavassa mukana. Lapset puheeksi toimintamalli, olemme sitoutuneet, mutta sitten nämä muut, mitä siellä tuon perhekeskustoimintamallin kehittämisen alla on nämä vanhemmuuden ja parisuhteen vahvistaminen, vuorovaikutustaidot ja maahanmuuton, erotilanteet, nämä tulee sieltä ohjelmasta ja niitä me viedään eteenpäin myös tässä samalla tavalla. No se puuttuva palanen. Me ollaan siis paljon tehty ja jotenkin tuntuu, että aina niin kuin hengästyttääkin, mutta edelleenkin me ollaan sitä mieltä, että on tekemistä. Me ollaan esimerkiksi huomattu, että henkilöstön vaihdokset notkahduttavat niin kuin tämmöisen hyvien periaatteiden ja toimintamallien pysymisen siellä organisaatiossa. Millä tavalla voitaisiin niin kuin turvata se, että edelleenkin niin kuin toimitaan niin kuin ollaan hyvissä esimerkiksi kehittämisaskelluksissa päätetty toimia? Edelleenkin näyttää siltä, että vaikka me ollaan kauheasti asiakkaat edellä niin kuin kehitetty, niin se asiakas näyttää vielä puuttuvan. Ei meidän niin kuin kaikki toiminta ole asiakas edellä, vaan hyvin usein kuulee, että niin kuin ei meillä ole rahaa, me tehdään vain lakisääteiset palvelut. Jolloin se asiakas jää, ja se asiakkaan etu jää valitettavasti vaan niin kuin sieltä huomioimatta. On helppoa tehdä rakenteellinen integraatio, mutta se toiminnallisen integraatio, niin kuin täällä aamulla jo Liisa-Maria, kun sä sanoit, että se on hirvittävän vaikea. Se on pitkäjänteisen työn tulos ja se vaatii myös hyvää johtamista. Se vaatii missiota. Olikohan se Jormanniemellä tuolla professori Lape-ohjelman aloituksessa sanoi, että missiojohtaminen, missiovuorovaikutusjohtaminen. Mikä on missio? Mikä on johtajien missio? Mikä meillä on? Onko meillä kaikilla yhteinen ja sama missio? Mikä on se yhteensovittava johtaminen, joka yhteensovittaa sen soten sisällä terveyspalvelut, sosiaalipalvelut, lasten ja aikuisten palvelut ja sitten vielä ne kunnat? Miten se rakennetaan? Minulla ei ole siihen vastausta, mutta se on sellainen niin kuin kipukysymys, jossa me kyllä kipuillaan edelleenkin. Yhteensovittavaa johtaminen, jotta se palvelujen kokonaisuus olisi siellä kansalaisten arjessa, kun me pitää muistaa, että se kansalainen elää kunnassa niin kuin myös meidän palvelujen niin kuin välissä ja ulkopuolella. Eihän hän ole palveluissa koko ajan. Hänen elämänsä on siellä kotona ja ystävä- ja harrastuspiireissä. Sanoisin, me odotamme valinnanvapautta. Kiitos. Kiitos Marja-Liisa Ruokolaiselle. Erinomainen tiivis esitys ja paljon asiaa ja paljon on tehty Kainuussa, niin kuin kuulimme. Nyt olisi hetki aikaa kommentille, kysymyksille ja Esa aloittaa sieltä. Odota mikki, niin kuulee kaikkia tälläkin olevat. Joo, Esa Nordling täältä THL:stä. Kiitos Marja-Liisa erinomaisesta esityksestä. Mua ilahdutti erityisesti se, että mainitsit sieltä kaksi meidän THL:n kannaltakin tärkeitä asiaa, eli tämä hyvä mehtäkaveritoimintamallin ja sitten aikalisän. Ja varsinkin tämä mehtäkaveritoimintamalli on semmoinen, että siellä on nyt koulutettu Kainuussa yli 100 metsästysseurojen aktiivia, jotka sitten omassa metsästysseurassaan tarpeen mukaan sitten ottavat näitä mielenterveyteen ja päihteiden käyttöön liittyviä asioita esille
Ja siitä on tehty jonkun verran nyt tämmöistä arvioivaa tutkimusta sieltä ammattikorkeakoulun puolelta, ja ne tulokset on ollut kyllä älyttömän hyviä. Siis mitä itsemurhalukuja, voisi sanoa, että niitä me ei pystytä vielä sanoa, että onko se vähentänyt tämä toiminta, mutta se kokemus, mitä nämä ihmiset, jotka on ollut näissä koulutuksissa, mitä he on saaneet ja sitten metsästysseurojen kautta sitten levittäneet sinne, niin se on ollut todella positiivista. Ja tämä on esimerkki semmoista innovatiivisesta mallista, jota minusta nyt meidän pitäisi ihan ajatella koko Suomenkin olosuhteita. Se tietynlainen matala kynnys ja viedään ne asiat ja keskustelufoorumit sinne, missä ihmiset siellä arjessa elää ja niiden harrastusten keskelle, niin aivan loistava minusta semmoinen niin kuin mahdollisuus. Ja jos puhutaan niin kuin tämmöisestä matalasta kynnyksestä, niin se on melkein niin kuin, semmoista kynnystä ei käytännössä sitten enää olekaan olemassa. Ja toinen tietysti aikalisähanke, että siitä sen verran tietoa teille, että aikalisähän on THL:ssä kehitelty toimintamalli, ja tällä hetkellä yli 90% Suomen kunnista on mukana siinä, ja se on myöskin tutkittu malli, eli sillä pystytään nimenomaan lisäämään nuorten miesten tämmöistä hyvinvointia, ja nyt on tietysti hirveän tärkeää, että se toimintaedellys niin kuin jatkossakin olisi olemassa tämän toimintamallin suhteen. Kiitos Esalle kommentista ja kiitos vielä Marja-Liisalle tästä mukanaolosta täällä. Ja siirrytään seuraavaan aiheeseen, taidosta riippumattomaan hoitoon. Ja mielenterveys- ja päihdesuunnitelman yksi keskeinen tavoitehan oli myös vähentää pakkohoitoa Suomessa psykiatrisessa sairaalahoidossa. Ja Tarja kertoo psykiatrian toimialuejohtajana Keski-Suomen sairaanhoitopiirin kokemuksia ja tuloksia tällä saralla.